Opelilla, eli ainoa Opeli tässä joukossa. Ja tässä vaiheessa Holzer on siellä 19. Ja kuka siellä on sitten? Sinne ollaan saatu yksi mies keskeyttämään. Tässä on hämmästyttävä vähän muuten keskeytyksiä. Numero on 10 ja hän on Jan Clair, ranskalaiskuljettaja Signature Plusan autolla. Miten tämä, ai tulee kyllä niin ylikovaa, että siinä ei ole mitään mahdollisuutta. Ei ollut todellakaan, että olisiko jarrut häipynyt tai jotain. Jotain siinä täytyy olla, ei näin kovaa ei yritystä missään tapauksessa. Signature Plus tallin, ranskalaistallin kuljettaja kävelee omin jaloin pois siinä, eli kyllä tässä pelkästään.